Noin. Okei. Eli nyt tehdään taas tätä detsiä tässä. Tänään koitaan. Mulla on nyt taas tullut noita paketteja, katsotaan niitä kohta. Laitan nyt eka tää toi pidempi jäärille, että kun mihinkään mä laitan tossa. En nyt ole varma, että onko se hyvässä kulmassa, katsotaan, mutta jos tässä on no niin. Täällä tuntuu niin tyhmältä, että puhuu itselleni. Viimeksi oli friendin mukaan, mutta mä oon täällä yksin. Joo. No, eiköhän nyt. Tää saada kyllä isompi taltta, tää oli ja pieni. Anyway, katsotaan nyt tää vaikka. Mä en tiedä näkyykö se, miten sen kameraan. Varmaan käännän tän. Eikö en niin mä voi kaimi tästäkään. Anyway. Se siihen reijälle noin. Sitten meillä on se 15-50 mun mielestä täällä. Ei ainakaan pitäis luistaa kytkimen tällä ylillä. Saanko mä sen näin? Laitan näitä talteettiin nää katoa. Häh? Mistä vuotaa? Vuotaa kaikki. Voi perse. Perse. Ei nyt helvetisti öljyä, voi.